Tervehdys ihmiset. Mun viime tiistaisissa livestriimissä luettiin tätä tämmöstä Setan opasta kuin seksi ja trans. Ja mun mielestä se opas puhuu jo omasta puolestaan. Et mun omasta mielestäni ei tarvitsisi enää lähteä analysoimaan tai tarkemmin perustelemaan sitä, että minkä takia tää opas on huono ja ongelmallinen. Mutta kyllä siltikin vaan tää asia nyt on epäselvä joillekin ihmisille, joten nyt mä haluan tulla erikseen vääntää rautalangasta sen, että mikä mun ongelma tämän oppaan kanssa on. Tämän oppaan kaikkein suurin anti on siinä, että se tiivistää sen, että mikä nykyinen transyhteisö on. Mun ongelma tämänhetkisen transyhteisön kanssa on just nimenomaan se, että se ei ole enää sama yhteisö kuin mitä se oli vielä mun aikaan. Eli jostain ilmestyi tämmöinen ihmisryhmä, jotka periaatteessa niin kuin kaappasi sen koko transsukupuolisuuskäsitteen itselleen, ja ne on tehnyt siitä jotakin muuta kuin mitä se on alun perin ollut. Ja nyt tämä seksi- ja transopas tiivistää sen, että minkälainen tämä yhteisö on. Koska nykyisessä transyhteisössä ei ole enää kyse dysforiasta, eli kehodysforiasta, ja siitä, että ihmiset sais apua heidän kehodysforian hoitamiseen. Vaan nykyinen transyhteisö on semmoinen isompi paketti, johon kuuluu tietynlainen maailmankuva ja tietynlainen arvomaailma, tietynlainen ihmiskuva ja tietty päämäärä, mihin ne pyrkii. Ja nyt nämä on oikeastaan kaikki sellaista, mistä mä oon ehdottomasti eri mieltä. Ja juuri tämä on se syy, miksi mä oon itse jo 2 kertaa niin irtisanoutunut koko transsukupuolisuudesta. Ja mä oon ensimmäisen kerran irtisanoutunut transsukupuolisuudesta mun blogissa ennen mun detransitiota. Koska niin kun tää homma vaan lähti meneen niin överiksi, että niin kun mun oli vaan pakko todeta, että mä en enää tajua niin kuin mistään mitään. Mä en enää tajua, että mitä helvettiä täällä maailmassa tapahtuu. Ja mä irtisanouduin uudestaan mun yhdellä, vähän uudemmalla videolla. Ja siinä videolla mä selitän, että miksi. Mutta mä haluun siis, että te oikeasti kaikki ymmärrätte sen, että nykyään kun ollaan tekemisissä transyhteisön tai transsukupuolisuuden kanssa, niin me ollaan tekemisissä semmoisen isomman maailmankuvan kanssa. Ja nyt se tuli tosi selvästi tässä oppaassa esiin. Tämä opas tiivistää sen, että mikä on tämän yhteisön maailmankuva. Eli tässä oppaassahan siis puhuttiin tosi kasuaalisti polyamoriasta ja sit kaikenlaisesta BDSM-jutusta. Ja no se nyrkkinainti nyt oli semmoinen, niin kuin, että se nyt oikein kunnolla hyppää sieltä. Eli niin kuin tässä oppaassa puhutaan siis toisin sanoen täysin kasuaalisti. Siis sillä lailla, että niin kuin puhuttaisi tyyli jostain ihan niin kuin normaalista asiasta, joka nyt totta kai ilmenee täällä maailmassa. Joo, aurinko nousee. Joo, kesällä linnut laulaa. Tyyli niin kuin, siinä niin kuin esitetään semmoisena täysin normaalina asiana. Esimerkiksi just tää polyamoria ja nyrkkinaiminen ja BDSM. Ja sen lisäksi siinä niin kuin se tapa, millä siinä niin kuin puhutaan seksuaalisesta kanssakäymisestä ja sukupuolesta, on nimenomaan semmoinen, että siinä pyritään häivyttämään, että mikä näiden asioiden merkitys on niin kuin yhtään millään tapaa. Ja nyt pitää ottaa huomioon, että tämä oli seksiopas. Ja sukupuolella on seksuaalisessa kanssakäymisessä niin kuin äärettömän keskeinen merkitys. Ja tämä opas pyrki häivyttämään sen kokonaan. Eli tässä oppaassa niin kuin ohjattiin ihmisiä niin kuin, no siis suoraan sanoen ohjattiin kokonaan mitätöimään sen niin kuin fyysisten elinten ja fyysisen sukupuolen merkitys. Et siinä niin kuin
just sanottiin, että siis ihan suoraan sanottiin näin, että oikeastaan kaikki sukuelimet on niin kuin aika samanlaisia. Oikeastaan ne on aika samanmuotoisia. Ja niin kuin, oikeastaan ne toimii sillä aika samalla tavalla. Ja ohjattiin just sanomaan, tai ajattelemaan, että niin kuin pillu voi olla kyrpä, jos vaan sanotaan niin. Kyrpä voi olla pillu, jos nyt vaan sanotaan niin. Naisilla on esinahka. Naisilla on eturauhanen. Naiset voi ejakuloida. Mitä muuta siinä sanottiin? Että silloin kun mies tunkee hänen palleja takas sisään nivuskanaviin, niin se on penetroivaa seksiä. Siis näin siinä sanottiin suoraan. Mä en keksinyt tätä nyt päästäni. Kato se striimi, jos et usko. Eli niin kuin tässä niin kuin kokonaan nyt häivytetään se ihmisen seksuaalianatomia ja sen merkitys seksuaalisissa suhteissa. Että niin kuin oikeastaan mitään sukupuoli ei olekaan. Oikeastaan me ollaankin kaikki vaan ihan samanlaisia. Oikeastaan kaikki on loppupeleissä niin kuin samanmuotoista ja samalla tavalla toimivaa ja tällaista. Mutta kun siis näillä asioilla voi, tai niillä on konkreettista merkitystä ja niillä on myös konkreettisia seurauksia. Että jos me niin kuin ei, että toi opas ei niin kuin tehnyt mitään eroa biologisen miehen ja biologisen naisen välille. Mutta näillä on konkreettista merkitystä esimerkiksi raskaaksi tulemisen kannalta. Ja lisäksi tämä opas ei tehnyt mitään eroa niin kuin, biologisen sukupuolen välille myöskään niin kuin transihmisten näkökulmasta, koska siis sillä on täysin, siis transhoidot on jo itsessään täysin eri semmoiselle ihmiselle, joka on biologinen mies, ja ne hoidot on täysin eri semmoiselle, joka on biologinen nainen. Eli ne transhoidot on jo itsessään, siis se koko transprosessi niiden hoitoineen on täysin eri. Riippuen siitä, että mikä sun biologinen sukupuoli on. Ja lisäksi se, että mitä vaikutuksia transhoidoilla on kenellekin, niin ne vaikutukset on täysin eri riippuen siitä, että mikä sun biologinen sukupuoli on. Ja tämä opas ei niinku ottanut tähän niinku mitään, niinku ne niinku ei sillä niinku korostanut tätä, että milloin puhutaan biologisesta miehestä ja milloin puhutaan biologisesta naisesta, vaan koko asiasta tehtiin semmoinen iso semmoinen mössö ja massa, missä niin kun lähinnä vaan niin kun pelleiltiin terminologialla. Sen sijaan, että oltaisiin niin kun oikeasti selvennetty sitä, että mistä puhutaan ja kenelle. Koska näillä on merkitystä sille transsukupuoliselle itselleen. Sukupuolella on merkitystä sille transsukupuoliselle itselleen, koska se on se syy, että miksi niitä hoitoja ylipäätään edes käydään. Seksuaalisissa suhteissa ja parisuhteissa sukupuolella on äärettömän keskeinen merkitys myös sille transsukupuoliselle itselleen. Ja tämä opas ei niin kun niin kuin millään tapaa niin kuin acknowledge, siis mikä se on suomeksi? Mä luen liikaa englanninkielistä materiaalia nykyään. Siis se ei niin kuin ottanut niin kuin huomioon sen sukupuolen merkitystä sille transsukupuoliselle ihmiselle itselleen. Ja nyt mä haluan tähdentää sitä, että tää on siis tosiaan semmoinen opas, jota siis jopa transpoliklinikalla jaellaan ihmisille. Elikkä tää opas voi päätyä sinun lapsesi käsiin, kun hän kipuilee sukupuolensa tai seksuaalisuutensa tai parisuhteidensa kanssa. Ja nyt on ymmärrettävä se, että näillä tämmöisillä niin kun, biologisen sukupuolen hälventämisillä ei nyt välttämättä ole niin isoa merkitystä mun ikäisille. Mä oon yli 30, ja nyt jos joku mun ikäinen hurahtaa tähän sukupuolen moninaisuuteen ja sukupuolineutraaliuuteen, niin me ollaan kuitenkin niin kun, eletty semmoisessa maailmassa, missä niin kun, on tehty ehdoton ero niin kuin biologisen sukupuolen välillä, ja me ollaan myös käyty koulussa semmoinen seksuaalivalistus, tai siis seksivalistus, jossa on niin kuin nimenomaan nyt korostettu sen biologisen sukupuolen merkitystä, mutta miten tämä vaikuttaa sellaiseen nuoreen, joka on vaikka nyt 13 tai 15? Koska he ei ole eläneet siinä maailmassa, jossa minun ikäiset on eläneet. Ja nytten teidän täytyy huomioida nyt se, että tämä tämmöinen niin kuin
sukupuolen sotkeminen on tullut kouluihin jo nyt. Tämä on jo nyt oppikirjoissa, yläasteella ainakin ja lukioissa. Sitä en tiedä, että mitä ala-asteella on, koska mä en ole ainakaan vielä saanut käsiini sellaista materiaalia, joka olisi ala-asteen oppikirjoista, mutta yläasteen oppikirjoissa tätä jo on. Ja mun blogissa on tästä kirjoitus, jos asia oli sulle uusi, niin mene mun blogiin kirjoitukseen, mä linkkaan sen tuohon alas. Ja mä tiedän sen, että kouluissa on jo nyt paljon semmoisia opettajia, jotka on käynyt Setan koulutuksissa ja ketkä haluaa ihan niin kuin tarkoituksella tuoda nyt tätä tällaista sukupuolen moninaisuutta heidän omaan opetukseen. Eli niin kuin mua oikeasti huolestuttaa se, että miten tämä vaikuttaa nyt semmoisiin nuoriin, jotka on tällä hetkellä nyt niin kuin alaikäisiä. Miten tällaiset oppaat tai tämä tapa, jolla tässä puhutaan seksuaalisuudesta ja sukupuolesta, niin miten tämä vaikuttaa sellaiseen ihmiseen, joka on 12 tai 13 tai 14 tai 15? Mun ikäiset nyt tälle on varmastikin aika pitkälti immuuneja juuri siitä syystä, koska me ollaan eletty semmoisessa maailmassa, jossa on niinku tehty tosi selväksi se, että mitä eroa on miehellä ja naisella. Ja sitten että mun ikäiset niinku pystyy nyt niinku suodattamaan pois asioita, koska meillä nyt kuitenkin on siellä takaraivossa niin kuin selkeä ymmärrys siitä, että mikä merkitys biologisella sukupuolella on. Ja me niin kuin voidaan vielä vähän niin kuin jäädä semmoisen niin kuin kielipelin tasolle, koska me niin kuin kuitenkin nyt ymmärretään sitten siinä taustalla, että mikä sen biologisen sukupuolen merkitys on. Mutta miten tämä vaikuttaa sellaiseen, kenelle tämän tyyppinen on ainoa seksivalistusta, jota hän saa? Ja nyt mä totta kai ymmärrän, että näissä on hirveän paljon paikkakuntakohtaisia eroja ja koulukohtaisia eroja ja myös opettajakohtaisia eroja. Mutta kun on olemassa niitä opettajia, ketkä on ihan täysin niellyt tämän homman, ja nyt he sitten tuo tätä heidän omaan opetukseen, koska he haluaa tuoda esiin ihmisoikeuksia. Mutta tämä, mitä tämä opas esittelee, on nyt se, mitä tämä sitten käytännössä on, tämä ihmisoikeus ja transsukupuolisten hyväksyntä ja sukupuolen moninaisuus. Eli tämä on käytännössä nimenomaan nyt asioiden täydellistä sotkemista. Ja lisäksi tässä tosiaan tässä oppaassa koko ajan taustalla vaikuttaa semmoinen tietynlainen arvomaailma ja tietynlainen maailmankuva, johon niin kuin kuuluu semmoisena niin kuin kasuaalina osana kaiken maailman BDSM-jutut ja nyrkkinainnit ja polyamoriat ja tämmöset. Ja siis tässä oppaassa on siis ihan kasuaalisti vaan puhuttiin siitä, että ihmisillä on niin kuin monta kumppania. Ja myös tässä oli myös semmoinen taustaoletus, että niitä kumppaneita tulee lisää. Ja mä kurkkasin sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksen nettisivuille. Ja katoin semmoisen parisuhdekohdan sieltä, kun mä siis ajattelin, että mitähän kaikkea materiaalia heidän sivuilla nyt on. Että oliko tämä nyt vain yksi esimerkki ja heidän sivuilla olisi lisää materiaalia. Mutta siellä oli semmoinen parisuhdekohta, jossa niin kun taas puhuttiin ihan kasuaalisti siitä, että ihmiset on polyamorisissa suhteissa. Eli niin kun tässä on semmoinen tausta-ajatus, että niin kun parisuhde ja monisuhde, siis monisuhde nyt tarkoittaa polyamoriaa, eli sitä, että ihmisellä on useita kumppaneita yhtä aikaa. Niin näistä puhuttiin niin kuin ihan kasuaalisti. Siis sillä lailla, että totta kai ihmisillä on niin kuin useita kumppaneita. Ja sitten mä kurkkasin heidän nettisivuilla, että oliko siellä sitten erikseen joku parisuhdeopas, niin ei ollut. Vaan siinäkin parisuhdesivulla, siis siinä kun meet heidän sivulle semmoiseen palveluvalikkoon, niin siellä on sitten Niin menet sinne sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksen nettisivuille ja etit sieltä valikosta semmoisen kohdan kuin palvelut. Ja että niin kuin, sit sieltä löytyy alaotsikoita, että parisuhteille ja monisuhteille ja transihmisten kumppaneille ja tällainen.
niin mä just etin, että onko siellä erikseen joku parisuhdeopas, niin ei ollut, vaan ainoa opas, jota siellä niin kuin linkkailtiin, oli tämä opas, tämä seksi- ja transopas. Eli niin kuin... Sitten mä kävin katsoa vielä erikseen semmoisen sivun kuin oppaat ja materiaalit. Siellä ei ollut mitään muuta parisuhdeopasta kuin tämä opas, jota me luettiin nyt siellä striimissä. Eli niin kuin... Sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksella ei ole antaa transihmisille mitään muuta niin kuin suhdeopasta kuin tämä. Ja tota... Eli niin kuin se, että miltä pohjalta he nyt lähestyy tätä koko asiaa, niin siihen vaikuttaa semmoinen suurempi arvomaailma. Eli tässä ihan oikeasti ei ole kyse nyt pelkästään siitä kehodysforian hoidosta, vaan tässä on kyse semmoisesta isommasta arvomaailmasta. Ja silloin kun sä oot tekemisissä transyhteisön kanssa, niin sä et voi välttyä tältä arvomaailmalta, vaan se puskee siellä koko ajan läpi. Esimerkiksi siis, jos olet vanhempi ihminen, niin sä et varmaan ymmärrä, että mikä merkitys sosiaalisella medialla on nuorille. Nuoret seuraa sosiaalisessa mediassa tosi paljon eri vaikuttajia, ja he kaikki puskee tätä samaa arvomaailmaa tyyliin. Mä aina välillä käyn tsekkailemassa just niin kuin eri suomalaisia somevaikuttajia, siis siellä on sekä näitä transtyyppejä, että muun sukupuolisuustyyppejä, että sitten kaikenlaisia seksuaaliterapeutteja ja psykologeja ja tällaisia, niin se, että minkälainen se arvomaailma on, jonka pohjalta he lähestyy tätä asiaa, niin se on tämä, joka tässä oppaassa oli ja joka sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksen sivuilla on. Ja nyt teidän nuoret, kun he seuraa näitä tilejä, niin he ei voi välttyä tältä arvomaailmalta. Eli se on tämmöistä niin kuin vaivihkaista tämmöistä, niin kuin, että niin kuin puhutaan asioista semmoisen tietyllä sävyllä, siis sillä, että tietyt asiat on itsestäänselviä, niin nyt se, että mikä on itsestäänselvää, niin se on sitä, mitä tässä oppaassa niin kuin Eli niin kuin teidän nuoret joutuu väkisinkin tekemisiin tietynlaisen ihmiskuvan, tietynlaisen arvomaailman ja tietynlaisen maailmankuvan kanssa, kun he on tekemisissä tämän transaiheen kanssa. Ja tämä on nyt se, mikä mua huolestuttaa, koska sieltä niin kuin he ihan pakostakin ottaa sieltä vaikutteita, sillain niin kuin ilman, että he välttämättä edes ymmärtää. Ja nyt mä mietin etukäteen, että annanko mä tässä nyt esimerkkejä joistain sometileistä, ja päätin, että en. Koska nyt mä en halua siihen, että nyt porukka takertuu siihen, että nyt tässä minä hyökkään ihmisiä vastaan, kun kyse ei ole siitä, vaan mä haluaisin vaan antaa teille esimerkkejä, koska mä tiedän, että mun kanavaa seuraa tosi paljon sellaiset ihmiset, ketkä ei ihan oikeasti ole aiemmin tutustunut tähän aiheeseen. He ei ole seurannut niitä sometilejä, he ei tiedä, mitä siellä tapahtuu. Joten mä niin kuin haluaisin antaa teille vaan nyt esimerkkejä, että mistä te voitte lähteä liikkeelle, jos te haluatte lähteä perehtyä tähän. Mutta mä nyt oon oppinut jo tässä kohtaa sen, että ei kannata mainita ihmisiä nimeltä, koska siitä tulee aina sellaista turhaa paskaa. Ja sitten se mun se varsinainen viesti sitten hukkuu sinne niin kuin sen paskan alle. Joten nyt mä joudun nyt valitettavasti jättää sen teidän harteille, että te niin kuin itse lähdette etsimään niitä somevaikuttajia, että minkälaisia tyyppejä he on. Koska niin kuin, mä oon nähnyt monta nyt sellaista somevaikuttajaa, joita varmasti nuoret seuraa, koska näillä tyypeillä on usein niin kuin ihan siis järkyttävä määrä seuraajia. He on todella suosittuja. Niin he on hyvin samankaltaisia. He niin kuin se, että mistä he puhuu, niin se on sellaista hyvin samankaltaista, ja se on usein sellaista, että jos sä niin kuin vaan pintapuolisesti käyt heidän sometilejä läpi, niin he saattaa vaikuttaa jopa tosi symppiksiltä tyypeiltä, että he niin kuin saattaa puhua niin kuin tosi tyyliin jostain niin kuin ihanista asioista ja tällaisista. Mutta sitten kun sä seuraat heitä pidemmän aikaa, niin sit sieltä alkaa tihkuu läpi sellaisia niin kuin asioita, jotka ei ole ihan niin kivoja, ja nyt jos ne nuoret tyyliin vuosikausia seuraa näitä ihmisiä, niin he ihan taatusti ottaa sieltä tiettyjä vaikutteita. Ja nyt niin kun, mä sanon tämän siksi, koska mä haluan, että te olette tietoisia tästä. Mä haluan, että te olette tietoisia, että mitä siellä tapahtuu. Mutta nyt te joudutte itse ottaa tästä selvää. Ja nyt siis tämä seksi- ja transopas tiivistää sen, että mikä se on se arvomaailma, jota nämä ihmiset ajaa. Mutta nyt siellä sosiaalisessa mediassa ja muutenkin tässä niin kun transasiassa, niin tämä koko aihe on verhottu semmoiseen niin kuin
kiiltelevään semmoiseen ihmisoikeuskaapuun, eli se, että millä tyylillä näistä asioista puhutaan, niin näistä puhutaan tyyliin, että totta kai ihmisillä on oikeus siihen ja tähän, ja totta kai ihmiset on erilaisia, se on ihanaa, että ihmiset on erilaisia, ja ihmisillä on oikeus heidän omanlaisensa elämään, ihmisillä on oikeus tehdä heidän omanlaisia ratkaisuja, ja kaiken muotoiset kehot ovat kauniita ja ihania, ja sulla on oikeus olla sellainen kuin sä oot, ja blä blä, eli niin kuin tämä, niin kuin, jos sä pintapuolisesti tutustut nyt tähän asiaan, niin totta kai tämä kuulostaa sun korvaan niin kuin aivan ihanalta, ja totta kai sä haluat tukea tätä, mutta kun mitä se on käytännössä tämä homma sitten? Niin se on nyt se mun pointti, siis se että niin kuin ymmärrätkö sinä, että mitä tää käytännössä on, mitä tää niin kuin sitten oikeasti on. Ja nyt toinen juttu, mikä mulla nyt pistää tässä oppassa silmään, on se, että tässä ei puhuttu sanallakaan parisuhteen rakentamisesta. Ja nyt mä ymmärrän, että tää oli seksiopas, mutta huom, tää on nyt ainoa opas, jota se sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskus tarjoaa transihmisille, niin kuin ihmissuhteissa. Eli heillä ei ole erikseen parisuhdeopasta transihmisille, vaan myös siellä siinä parisuhdeosiossa siellä sivulla, niin linkattiin tämä seksi- ja transopas, mutta kun siinä ei sanallakaan puhuta siitä, että miten rakennetaan parisuhde, mitä transihmiset haluaisi heidän parisuhteelta, mitä sinun transihmisen kumppanina kannattaisi ajatella suhteesta transihmisen kanssa, siis parisuhteen rakentamisesta. Siinä ei sanallakaan puhuttu tästä aiheesta, vaan se oli pelkkää sitä semmoista niin kuin seksijuttujen kuvailua ja nimenomaan semmoisesta nyt tosi oudosta näkökulmasta, että niin kuin kun siis, jos transihminen haluaisi parisuhteen, niin sillä on, siis sillä sukupuolella ja nyt myös semmoisella niin kuin sosiaalisen sukupuolella ja kaikilla tämmöisillä rooliasioilla on totta kai merkitystä, kun niin kuin, jos sä oot niin kuin transaiheeseen niin kuin aiemmin perehtymätön ihminen, niin sulle on varmastikin iso kysymysmerkki se, että mitä transihminen oikeastaan odottaa hänen parisuhteelta? Mitä hän odottaa sinulta? Miten hän itse nyt asemoituu parisuhteessa? Mitä hän itse kokee olevansa? Ja nyt nimenomaan sellaisessa parisuhdekontekstissa, eli niin kuin tämmöisessä ihmissuhdekontekstissa ja roolikontekstissa, koska siis parisuhteissa ja ihmissuhteissa on aina semmoiset niin kuin tietynlaiset rooliodotukset. Aina. Riippumatta siitä, että oletko hetero vai ja homo vai mikä. Ja rooliodotus voi olla myös se, että toivotaan, että parisuhteessa olisi mahdollisimman vähän sukupuolirooleja. Myös tämä voi olla rooliodotus. Ja nyt tämä opas ei ottanut tähän minkäänlaista kantaa. Ja tämä opas ei niinku keskustellut tästä aiheesta ollenkaan, mutta kun tämä on parisuhteessa ja varsinkin pitkäaikaisten parisuhteiden rakentamisessa, tämä on aivan olennainen kysymys. Ja nyt ja siis perinteisesti hän transsukupuolisuudessa on nimenomaan ollut kyse siitä, että ihminen haluaa vaihtaa hänen sukupuolta. Eli hän haluaa vaihtaa sukupuoliroolia. Ja nyt perinteisille transsukupuolisille on nyt nimenomaan niillä sukupuolirooleilla parisuhdekontekstissa olennaisen iso merkitys. Eli transmies haluaa nimenomaan olla parisuhteessa miehen roolissa. Ja transnainen haluaa nimenomaan olla parisuhteessa naisen roolissa. Ja nimenomaan nyt semmoisessa perinteisessä merkityksessä. Ja tämä opas ei ottanut tähän kantaa ollenkaan. Vaan se keskittyi vaan johonkin BDSM-pervoiluun. Ja nyt minkälaisen kuvan tämä nyt sitten antaa niin kuin parisuhteesta transsukupuolisten kanssa, niin ei niin kuin ollenkaan hyvää kuvaa. Ja nyt tämä on niin kuin yksi syy, että minkä takia mä pidän tätä opasta tosi huonona. Koska niin kuin tämä opas, niin kuin tässä oli tausta-ajatuksena nyt se, että ihmisillä on totta kai paljon kumppaneita, ihmisillä on niin kuin useita kumppaneita ja totta kai niitä kumppaneita tulee lisää. Eli niin kuin tässä annettiin semmoinen omituinen semmoinen taustaoletus, että niin kuin transihmiset on kiinnostuneita tyli vaihtelemaan kumppaneita kuin sukkia. Eli tässä ei niin kuin avustettu ihmisiä rakentamaan semmoista pysyvää ja kestävää parisuhdetta transihmisen kanssa.
Ja mä ymmärrän nyt sen, että tää oli seksiopas, tää ei ollut parisuhdeopas, mutta kun tämä on nyt se ainoa opas, jota niin kuin transihmisille tyyliin on. Ja mun mielestä se on erikoista, että tää parisuhdeaspekti ylipäätään on jätetty tästä pois. Elikkä mitä tää nyt kertoo tämän porukan tästä niin kuin arvomaailmasta, jonka päällä nämä operoi? Ja nyt tässä on olennaista ymmärtää nyt sitten se, että tää on tosiaan sen Panda Erikssonin suomentama ja editoima opas. Ja nyt mä olin yllättynyt siitä, että kuinka moni tyyppi striimissä ei tiennyt, kuka Panda Eriksson on. Joten puhutaanpa siitä nyt sitten tässä. Eli Panda Eriksson on Suomessa niin yksi kaikkein aktiivisimpia ja äänekkäimpiä transaktivisteja. Ja hän on myös ollut näissä niin kuin yhdistyksissä aika paljon aktiivisena. Nyt mä en tiedä, onko hän ollut koskaan Setassa, mutta siis hän on Trasekissa ainakin ollut ja nykyään hän on Trans ry:ssä. Ja on myös muuten tosi aktiivinen, että on siis verkostoitunut vaikka ja mihin järjestöihin. Siis niin kuin ylipäätään siis on ihan eduskuntaa myöten niin kuin ajanut tätä transasiaa, mutta nyt se, että mitä transasiaa hän ajaa, niin hän ajaa nyt nimenomaan tätä tämmöistä outoa sukupuolen häivyttämisasiaa. Elikkä nyt teidän pitää ihan oikeasti ymmärtää se, että transyhteisö on ollut erilainen ennen. Ja nyt teidän pitää ymmärtää, että kummasta transyhteisöstä on milloinkin kysymys. Ja nyt nykyään, kun siis nykyään kun ollaan tekemisissä transasian kanssa, niin siinä ollaan nyt nimenomaan tekemisissä tämän tämmöisen sukupuolen häivyttämisasian kanssa. Ja se ei ole enää transasia sen asian alkuperäisessä merkityksessä. Ymmärtäkää nyt se, että tämä niin kun transsukupuolisuuskäsite nykyään viittaa ihan eri asiaan kuin mitä se on viitannut vielä 10 vuotta sitten tai varsinkaan 20 vuotta sitten. Ja nytten mä oon siis pitkään yrittänyt pähkäillä, että mikä ihmeen epeli tämä Panda oikein on, koska hän on vaan niin eri maailmasta kuin esimerkiksi minä, että mä en vaan niin kun oikeasti ymmärrä yhtään hänen lähtökohtiaan, mutta nyt kun mä oon hänen haastatteluja vähän tässä niin kun katsellut ja myös hänen somea seuraillut, niin mun mielestä hän on vaikuttaisi olevan nyt nimenomaan semmoinen tyyppi, kuka ei haluakaan olla mies tai nainen. Hän ei edes yritä olla mies tai nainen, vaan hän haluaa nimenomaan olla jotakin semmoista niin kuin välimuotosukupuolta. Hän haluaa nimenomaan olla joku miesnainen tai naismies, whatever. Ja se on se hänen koko aktivismin pointti. Eli hän haluaa, että yhteiskunta jotenkin tunnustaisi jonkun tämmöisen keksityn välimuotosukupuolen. Ja nyt hän haluaa itse nimenomaan sitten olla joku semmoinen välimuotosukupuoli. Ja nyt hänen koko transaktivismi on sitä, että yhteiskunta tunnustaisi tämmöiset itse keksityt välimuotosukupuolet, koska biologisessa maailmassa ihmislajilla ei ole olemassa mitään kolmatta sukupuolta, ei ole olemassa mitään välimuotosukupuolta. Joten nyt tämmöiset pandan tyyppiset ihmiset on siis itse luoneet nyt sen välimuotosukupuolen, ja nyt heidän koko aktivismi perustuu siihen, että tämä tämmöinen välimuotosukupuoli tulisi yhteiskunnassa jotenkin sillä niin kuin laajemmin tunnustetuksi. Elikkä se, että mitä he tarkoittaa sanalla trans, on täysin eri asia kuin mitä sanalla trans on alun perin tarkoitettu. Ja nyt mä haluan, että te ymmärrätte tämän eron ja osaatte ymmärtää kontekstista, että kummasta milloinkin puhutaan. Ja nyt tämä Pandahan on siis mun käsitykseni mukaan myös itse polyamorinen ja hän on myös kiinnostunut näistä BDSM-hommista ja veganismista ja kaikesta tällaisesta. Elikkä nytten tämä hänen transasia on siis semmoinen isompi paketti, johon kuuluu myös kaikkea muuta kuin vain se dysforisten ihmisten hoito. Ja nyt tämä opas on niin kuin ilmentymä siitä hänen arvomaailmasta ja hänen ihmiskuvasta ja maailmankuvasta. Ja nyt teidänkin nuoret, kun ne on tekemisissä nyt tämän transasian kanssa, niin he joutuu tämän arvomaailman kanssa tekemisiin.
Tätä arvomaailmaa ei enää nykyään voida erottaa transasiasta, koska se on niin integroitunut siihen mukaan. Ja nyt tämä panda siis ei ole ainoa, hän on nyt vaan niin kuin yksi esimerkki ihmisestä, kenellä on tämä tietynlainen maailmankuva tässä taustalla. Näitä on myös muita, ja te löydätte heitä somesta, kun te vaan lähdette etsimään. Ja nyt kun mä oon tässä mun blogissa ja mun kanavalla puhunut sukupuolisekoilusta ja sukupuolisekoilijoista, niin mä viittaan sillä sanalla nyt nimenomaan näihin pandan kaltaisiin tyypeihin, jotka nimenomaan haluaa nyt sotkea sen sukupuolen koko merkityksen, siis myös siinä fyysisessä ja seksuaalisessa mielessä. Eli siis se haluaa sotkea sukupuolen, siis fyysisen sukupuolen merkityksen myös siinä seksuaalisessa kanssakäymisessä. Ja nyt tämä opas on niin kuin erittäin hyvä ilmentymä siitä, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Ja nyt tämä on se transasia, jota teidänkin nuorille niin kuin pusketaan. Eli tässä ei ole kyse jostakin neutraalista ihmisoikeusasiasta, vaan tässä on kysymys omituisesta alakulttuurista, johon kuuluu vähän kaikenlaisia piirteitä. Ja tässä transyhteisössä ei ole sijaa semmoisille transsukupuolisille, joiden arvomaailma ei ole samanlainen kuin näillä pandan kaltaisilla tyypeillä. Esimerkiksi minulla ei ole koskaan ollut mitään asiaa tähän transyhteisöön, koska mä oon kansallismielinen konservatiivi, joka ei ole tästä niin kuin arvomaailmasta millään tapaa samaa mieltä. Mutta silti mä oon niin kuin käynyt läpi sukupuolenvaihdoshoidot mieheksi, koska nyt pitää niin kuin ymmärtää, että missä kohtaa on kysymys ainoastaan nyt siitä niin kuin kehodysforiasta ja sukupuolidysforiasta, eli transsukupuolisuudesta, sen sanan alkuperäisessä merkityksessä, ja milloin on kysymys nyt tästä hassusta alakulttuurista. Nämä ei ole sama asia. Sä voit olla semmoinen perinteinen transsukupuolinen olematta osa tätä outoa alakulttuuria. Sä voit olla kansallismielinen konservatiivi, joka on transsukupuolinen, tai homo, by the way. Sun ei alkuperäinen transasia ja konservatiivisuus niin kuin ei ole toinen toisensa poissulkevia asioita. Mä en ole koskaan kuulunut yhtään millään tapaa tähän Panda Erikssonin sukupuolisekoiluporukkaan. Ja nyt se sukupuolisekoilusana, niin se viittaa nyt nimenomaan tähän niin kuin sukupuolen merkityksen häivyttämiseen. Ja nyt huomatkaa se, että tämä sukupuolisekoilu, transaktivismi, häivyttää myös sen transsukupuolisuuden. Koska siinä kohtaa, jos sukupuolia ei ole olemassa ja kehojen sukupuolella ei ole mitään merkitystä, niin siinä kohtaa myös itse transsukupuolisuus lakkaa olemasta. Koska jos kehoilla ei ole sukupuolta ja jos sukupuolella ei ole merkitystä, niin miksi kukaan sitten enää käy niitä transhoitoja? Eli niin kuin, jos sun kehos ei ole sulle ongelma ja sä et koe sun kehostas dysforiaa, niin minkä takia sun sitten pitäisi sinne hoitoihinkaan mennä? Eli niin kuin tää niin kuin häivyttää niin kuin koko niin kuin transsukupuolisuuden samalla tavalla kuin tää häivyttää myös seksuaalisen suuntautumisen. Eli siinä kohtaa, kun sukupuolilla ei ole mitään merkitystä, niin... Ja siis tää tuli siis siinä niin kuin seksi- ja transoppassa kans niin kuin tosi hyvin esille se, että siinä ei esimerkiksi puhuttu seksuaalisesta suuntautumisesta yhtään mitään. Eli tämä häivyttää sekä heterouden että homouden. Ja niin kun kaikki on vaan semmoista mössöä ja massaa, missä kaikki vaan panee toisiaan ja kaikilla on niin kun paljon kumppaneita riippumatta siitä, että mikä sun sukupuoli on, riippumatta siitä, mikä sun seksuaalinen suuntautuminen on, niin kaikki on vaan semmoista mössöä ja massaa, missä kaikkien vaan oletetaan jotenkin olevan kiinnostuneita paneskelemaan ketä tahansa. Ja tämä on nyt se ilmapiiri, joka näissä piireissä on. Tämä on se ilmapiiri, johon sinunkin nuoresi joutuu, kun hän on tekemisissä tämänhetkisen transyhteisön kanssa. Ja tämä on nyt se mun niin kuin huoli liittyen tähän asiaan. Ja jos sä et nyt vieläkään ymmärtänyt, että miksi, niin nyt mä en tässä kohtaa enää voi vääntää tätä enää enempää rautalangasta.
vaan mä joudun nyt sitten kertomaan tälle asialle vaihtoehtoja. Ja mä teen sen mun seuraavissa videoissa. Joten ehkä tää asia nyt sitten selkenee sulle mun seuraavissa videoissa, jos se ei nyt tässä kohtaa vielä selkiintynyt. Joo. Kai mun pitäisi vielä jatkaa opiskelua. Tilastomatiikkaa ja sellaista. Hyvää päivänjatkoa kaikille.